Tässä on 1800-luvun puolivälistä lähtien olevan suomalaisen erämiehen erävarusteet. Pöydällä näette kirveen, kattilan, puukon ja tuohikontin, missä oli tarvittavat tarvikkeet. Ja lisäksi oli nämä kaulaneuvot, eli porohnitsat. Siinä oli ruuti, siinä oli nallikukkaro, luotikukkaro, ruutisarvi ja ruutimitta. Ja näillä ladattiin tämä pienireikäinen rihlakko, joka oli kyläsepän tekemä. Sitä sanottiin yleensä lintuniuhaksi, jossa oli alle 5 milliä se, tai alle 6 milliä se reikä. Se oli sitä suurempi, sitä nimitettiin peuraväljäksi. Tämä oli tarkka ase. Sillä pudotettiin lintu pitkästä matkaa.